Joskus asiat eivät sitten kerta kaikkiaan mene niin kuin on suunniteltu. Niin helevate. Matkani kuvauspaikalle keskeytyi äkkiarvaamatta. Perkele, tämä nyt aikataulu on mennyt täys mynilleen. Tere! Tervetta, tere! No sinähän tulit nopeesti. No, täytyy olla nopea. Panna auto kyytiin, mä tuun koppiin ja koko roska Alastaron moottoriradalla. Mennään kuvaamaan nimittäin sinne. Näin tehdään. Joo, hyvä. Joo, meni jo vähän rikki, perkele. No niin, homma hoituu nopeasti. Ja pääosan sankareista kolmaskin pöllähtää paikalle kuin tilauksesta. Kato miten nyt! Kävi? No miten kävi? Ajossa meni rengas! Ajoit se jotain rallimalliin vai ihan niinku perusnopeutta? Perus. Asia selvä. Mä tuun kyytiin, mennä Alastaroon. No niin, lähetään. Ei siinä, minä lähden kurvaa teidän perään. Thank you! Joo, sori Markku, nyt tää alkuhässäkkä. Joo, sun kanssa on aina tätä samaa. No mutta tähän meni hyvin kuitenkin, että mennään... Oho, lähtee sutiin. On kylmä trendi. Tää on muuten hei talvikuu, ootko huomannut? Menee liukastaan. Ajatellaan vaan Italian aurinkoa ja lämpöä. Marucella, Marucella, on Markku Allen sekä Alfa. Nyt, stop. Mikäs auto meillä on? Mennäänpä sitten se päiväjärjestykseen. Alfa Romeo, Giulia. Ola laa. Alfa Romeon uusi aikakausi on alkanut. Malliston tehoversio, Quadrifoglio eli neliapila, on pakattu 2,9-litraisella V6-tuplaturpolla, josta saadaan pihalle 510 hevosvoiman tehot. Huippunopeutta 307 kilometriä tunnissa. Pienen hiljaiselon jälkeen Alfa on tunkemassa takaisin autoilevan maailman tietoisuuteen. Niillä on ollut mun mielestä hienoja malleja, mutta mikään niistä ei ole lähtenyt niin kuin raketinmaisesti ylös. Että nythän Sergio Marchionni odottaa tästä autosta todella paljon, että jos mä oon oikein ymmärtänyt, tää on niin kuin vähän Alfalle, että... Se on vähän elämän ja kuoleman kysymys. No sanotaan, että erittäin tärkeä, että lähtisi nousuun, ja jos Alfa ei lähde nousuun, niin siellä voi käydä mitä vaan. Saa nähdä, mitä Lancialle käy seuraavan vuoden kahden aikana, mutta onhan Alfa hieno brändi. Giulian edeltäjä 159-malli ei koskaan saavuttanut suurta suosiota. 159 tuotanto päättyi vuonna 2011 ja sen jälkeen paine Alfa-leirissä on kasvanut. Miten lehdistö ottaa tämän ensimmäiset asiakkaat ja kaikki, että mikä tässä on sitten se palaute, niin se tulee ratkaisemaan hyvin paljon. Joo. Se auton pitää niin kuin kerrasta saada porukan uskomaan. Mutta mikä tekee tästä mallista sitten erikoisen? Huomioarvo kiinnittyy ainakin vaihteistoon ja vetotapaan. Alfan sedan-mallisto kun on ollut vuosikaudet etuvetoinen. Ahaa, juu, siis tämähän on siis takaveto. Tää on takaveto. Ja neliveto on tulossa siis ensi vuoden puolella. No niin, on ymmärtänyt, että ensi vuoden puolella tulee neliveto, mutta tää on se takaveto, että mistä ne odottaa todella paljon. Tää on rohkea veto Alfalta, että lähdetään tekemään kardaniauto. Jätkä joutuu käyttämään manuaaliikin niin. Vielä. Tää on mieletön juttu. Tää on vähän niinku ajais Mirafiorilla. Meinaat, että on. No kyllä tää on kuin vanhaa hyvää 80-luvun aika, kun joutuu vähän niinku hakemaan aine, missä se on se laite. Mut hienosti tehdään niinku näin. Ja kivasti lämmittää näin syyskylmällä. Ja sitten mikä tässä on, että tässä on tupla turbo V6. Niin onhan täällä niinku teho 510 hevosvoimaa, niin kyllähän Alfa tosissaan tässä on. Pitäis olla herkut ja palikat kohdallaan. Kyllä. En mä tiedä yhtään. Pelottaa.